Auto käynnistetään. Paineet yli 6 kiloa. Kytkin pohjaan. Ulosotto päälle. Ja kytkin ylös. Laitteen virta vihreästä ja hätäseiskuittaus punaisesta. Tukijalka-ajo löytyy auton molemmin puolin etumaisesta laatikosta. Tukijalkojen sivuttaisajo sivuttaisliikkeellä ulospäin työnnettäessä tulevat ulos. Alaspäin painettaessa alas. Tukijalat ajetaan maahan mieluiten 2 kerrallaan, viimeisenä kaikki kerrallaan. Hyvänä nyrkkisääntönä on, että auto nostetaan niin ylös, että renkaat ovat hieman ilmassa. Vatupassit asetetaan suoraan, jonka jälkeen saadaan vihreä valo syttymään. Laite on käyttövalmis korista. Moottorin käynnistys. Tarvittaessa saa lisää kierroksia. Ja sammutus. Putoamissuojamin kiinnikkeet ohjainboksin alapuolella. 2 paikkaa. Vasemmasta kahvasta puristetaan kuolleen miehen kahva. Alavarsen zoomi ajetaan ensin sisään, jonka jälkeen ylävarsi nostetaan ylös. Tämän jälkeen kahvan päästä ajetaan jipipuomia auki. Yläpuomi pysähtyy, jonka jälkeen alapuomia voi ajaa ylös. Toispuolisella käytöllä alapuomi täytyy nostaa täysin ylös ennen kuin se kääntyy. Silloinkin kori kääntyy vain sinne puolelle, missä tukijalat ovat ulkona. Dieselmoottorin käynnistys ja pysäytys, äänimerkki, hätälaskukatkaisijat, alarajan ohitus sekä merkkivalo, kun puomisto on siinä kohtaa, milloin sen kuuluu laskea kuljetustuelle. Hätäseiskuittaus, eli jos hätäkatkaisin painetaan pohjaan ja nostetaan ylös, mitään ei vielä tapahdu ennen kuin hätäseis on kuitattu. Laitteessa on oma aggregaatti. Sähköjohdon kiinni laitettua autoa voi käyttää sähköllä, työvalo, laturin valo, öljynpaineen valo, muu konekovika. Alapuomin tultaessa lähelle kuljetustukea raja katkaisee toiminnan, jolloin painetaan alarajan ohitusta ja ajetaan alapuomi kuljetustuolle. Tämän jälkeen jipipuomi ajetaan kiinni ja sen jälkeen vasta ylävarsi alas.